Oma isä oli mies, joka ei paljon puhunut. Ainoa asia, minkä se ehti opettaa, oli, että jokainen on täällä omillaan. Kuka se on päässyt linnasta? Erkki, oletko siellä täällä? Syväjärvellä on ammuttu. Älä tee mitään typerää. Ja minä sanoin, emme tee mitään. Niin jaksan aina valehella sinun puolesta. Ja kerron sille sinusta. Ja sinä olet sen isä. Sinun pitää suojella Jaakkoa. Ei sun tarvitse todistaa mitään. Sulla on perhe. Ei Jaakko semmosista välitä. Elmeri kasvaa ilman isää. No eikös tuo tässä suvussa ole vähän niin kuin tapana? Se et ole niin kuin mie. Ei sun pidäkään olla. Minkä takia siellä päästit Jaakko menemään? Tuskin sinä omaa veliä sanot tappaa. Et se ole tämmönen. Just tämmönen mie on. Mikä teitä hakee vaivaa? Niin herra, kyllähän sä tiedät, mitä se meikäläisissä aiheuttaa.